Mä huomaan kysymyksistä, että meillä on aktiivinen yleisö tälle livestriimille ulkomailla. Okay. Ja en ollut aiemmin havainnut, että on myös tällainen ulkosuomalaiset äänestävät President for Finns Abroad FP kannatussivu Pekka Haavistolla. Okay. Mehän on viestejä on tippunut, mutta nyt he ovat näemme järjestäytyneet ja parikin kysyjä kysyy samaa asiaa. Ulkosuomalaisilla on usein tavattoman pitkä matka äänestämään. Sun mielipidettä kirje- tai verkkoäänestyksen kehittämiseen. Jotkut täällä tarjoavat jo malleja, että miten henkilöllisyyden todentaminen voitaisiin hoitaa. Mä tiedän, että nyt mä astun semmoiselle liukkaalle pinnalle, jossa netti-ihmiset ja nettiasiat paremmin tuntevat esittää paljon vasta-argumentteja, että sä saat Anssi kohta sun vuoron tähän, mutta mä oon itse ajatellut, tiedän, että Virossa on esimerkiksi menty tämmöiseen elektroniseen äänestämiseen ja tämän tyyppiseen liukkaammin ja monet siellä on tyytyväisiä. Sitten taas Jyrki Kasvin tapaiset ihmiset sanoo, että silloin vaalit voidaan kaapata lopullisesti ja joku voi tunkeutua ja sotkea ne. Ehkä mä oon liian sinisilmään, kun mä ajattelen, että tämmöisellä pankkikorttitunnistamissysteemillä voitais vaalit hoitaa, jolloin se identiteetti hoidettaisiin sitä kautta, että mä pitäisin sellaista järjestelmää hyvänä tai sitten jotakin siitä kehitettyä vielä varmempaa sovellutusta, että ihmisen identiteetti voidaan tunnistaa ja voisi sitten verkon kautta myöskin äänestää tai kirjeäänestys niin kuin jossain osuuskauppavaaleissa on voinut tehdä, että mä pitäisin näitä hyvänä ja varsinkin ehkä just ulkosuomalaisten kohdalla, koska monet on sanonut, että se junamatka tai bussimatka tai automatka, jonka joutunut tekemään, voi olla niin kuin päivän mittainen tai jopa jossain tapauksessa naapurimaahan, jos maassa ei ole sitä pistettä, missä on voinut käydä äänestämässä. Joo, ja tuolla on aika huimia storia ihmisistä, jotka niin kuin, ottaa pitkiä lentoja esimerkiksi vaan päästäkseen sinne äänestyspaikalle, että ne kokee tämän asian niin tärkeäksi, että lähinnä äänestyspaikka oli tuolla 1000 kilometrin päässä, mutta pitihän sinne päästä kansalaisvelvollisuus suorittamaan. Joo, mä kuulin myös Saksasta tämmöistä, jotka on tullut puoleen Saksan läpi, mutta sanovat, että kun oli järjestetty bussikyyti, niin siinä bussikyyden aikana käännyttivät sitten kyllä aktiiviseen vaalityöhön vielä sen bussimatkan. Ja tulikin useampia ääniä sitten matkalla.